4-16. Jää hyvä sottelu. Eli tämä on viimeinen ottelu tällä tankilla, koska sain seuraavan. Kato sillä Fileaksesta. Avou. Ja katsotaan, mulla ei tosi vieläkään ole mitään donee, eikä tulekaan. Ja tässä on mun pelattavassa on mukana niin Intu ja Vaivas IS3:lla. Ja itse lähdin tästä etelään, en tiedä miksi. Tuntui hyvältä vaihtoehdolta. Ja tosissaan, että tää tankki ehkä tulee vielä joskus takaisin talliin, koska tää on aivan loistava. Plus tässä on sitten se, että ESL:ssä tätä voisi käyttää, mutta mulla on kumminkin VZ-32 sekä IS-3, niin mä niitä mieluummin pelaan. Tai no IS-3 ja tää näin, niin mä mieluummin pelaisin tällä, mutta ehkä IS-3 tulee käyttöä kumminkin enemmän tässä. Ja Pokki, Type 64. Ja sideskreipataan ja osumme. Ja tää ottelu on aika pitkälle, niin tää on ehkä vähän tylsähkö, mutta näkee mihin tällä tankilla voi vielä tehdä niin muutakin kuin hyökätä. Nousi vähän sen kuula. Se Fokki tähtää edelleen tänne päin. Se haluaa varmasti ampua mua. Ja miksi ei? Se on kumminkin 9 TD, jossa on jälkyttävä väkeä olla panssoi. Siitä menee läpi ainoastaan alapellistä kautta sit siinä yläpuolella olevasta tavallaan katsontakohdasta. Eli mikä sitä nyt on? Viewportti. Mutta mikä se on suomeksi? No, joka tapauksessa. Tässä näin näytetään. Eli se menee tosta menee läpi, jos siihen sattuu osumaan yläpuolelta. Veitsä täytin osua? Ei. No, katsotaan. Nyt mä yritän osua siihen viewporttiin, niin kuin näkymä tähtään siihen. Tuli just eteenpäin. Ai, pilviä se osui mulle. Mun buki. Nyt osui. Niin kuin näkyy. Tää on hyvä niin kuin ottaa sniping kilpailua Fokin kanssa. En itse asiassa suosittele tätä, niin medi vastaan Fokki edestä päiten. Yleisesti ottaen huono idea. Yleisesti ottaen näyttämä huono idea. Mutta toi tätä tankkia voi käyttää siellä kivasti, koska kun katsoo tosta, että minkälainen se sen hitsi, kun tää ei mene tankki päiten. Mutta kun katsoo tosta, niin mun on tosi vaikea ampua kunnon osumaan. Sen kulmasta on vielä paljon pahempi, kun mä en voi zoomata taakkepäätä, kun puuttuu modit. Siellä se on. Siitä ei paljon näy, mutta tuo tykki. Se on 2-8. Alapelissä menee läpi. Mutta ei osunut. Nyt joutuu tuossa tähtäämään joka ikisen kuulan. Elikkä vaikka mä en todellakaan ole mikään sniper tässä pelissä, niin joskus tätäkin tulee tehtyä. Se ampui, mun buki. Yli. Tää on tätä kulmahinkkaamista, sidescapeaamista, mitä tulee tässä tehtyä. Ja katsoa vihollisella on pilun paljon TD-tä, ja tuota toiset puolta välillä. Osun johonkin. En ole itse asiassa jopa noin mihin. Mutta aivan sama. Johonkin osui ja meni läpi, niin se on kiva juttu. Noni, se ampui. Mun buki. Taas laski pikkasen. Ja sitten vaihdetaan taas vähän puolta. Se ampu, mun buki. Odottaa, että se käyttää tarpeeksi kaikki myöhemmin, että mä saan sit läpi. Ja nyt mä vaihdoin premium kuulan sisään. Jotta mä saisin tosta paremmin läpi. Au! Kannatti. Mut mä vähän unohdin vaihtaa takaisin. Kultakuulla kai mennyt läpi siitä. Eli tosissaan siihen pitää osua tosi tarkasti, jos haluaa saada siihen vaikutusta. Mut kuten näkyy, niin se vetelee mua niinku tohon right trackiin, eli oikean puolen mä se telaa. Ja mä vetelen siitä läpi. Nyt se osu! Se oli 19 HP jäljellä. Eli
tässä näin, mä en kyllä pystynyt keskittyä mihinkään vaan, mutta tuon. Nyt tulee V100 ja sitten se tulee type 64, eli nyt täytyy vaihtaa pikkasen systeemiä. Tässä on hyvä loffi, eli Rate of Fire, eli tulinopeus, ja sitten tässä on hyvä alpha damage, aika hyvä lävistys. Eli tää tykki on aika jumalainen, ja sen tekee tästä tän tankin, mikä tämä on. V103-2, huomatkaa missä se oli. Se oli tuolla. Ja missä selvänkään näkyy on pieni ylläri meikäläiselle. Mä ajattelin, että se yrittää tuolta jostain selkään tai taakse tai kieltä jonnekin. Nyt mä tosissaan niin kun joudun kyttäämään, koska mä en muuten niin paljon kyttäis, mutta katsotaan nyt type 64. Mä jatkan kohta äskeistä. Nyt mä otin vaan autoengelässä. Ei osu. Mut katso tuota TD-määrää, mikä niillä on, niin mun on pakko kytätä. 5-5. Niillä on pirusti tuota TD-tä ja mä vihaan TD-tä. Type 64. Tule tälle puolelle. Ja sit mä yritän myös pysyä niin, että tosta välikosta ei voi mua ampua tosta ikkunasta. Ohjaus taas väärinpäin täällä. Koska tää on B-play. Kahvia. Intro-ihme kyllä on kuollut. Se on mua selkeästi painempi pelaaja. Elikkä... Ja nyt lähti haasto. Ajattelin, että se on pakko olla pois sieltä, koska saan TD-tä, niin pystyt tuolla dekkelissä muuten. Niin pakko ottaa pois. Ei jumaa. 7 HP:tä. Yritän ämmätä. Ai, no osuimme siihen vähän, mutta ei vielä. Ja nyt vanhemman osuma siihen pois ehdottomasti. Ja sitten takaisin. Au, au, au. Nyt ei paljon enää lähetä juhlimaan. Myöt edelleen etsiä sitä VZ-taa, mikä on tuolla viimeksi nähty. Nyt se näkyy. Se on jumalautat niiden dekillä. Se oli niinku mulle, eikö ei ollutko vielä. Mutta se on siellä kumminkin joka tapauksessa siellä dekillä. Ja se oli mulle yllätys, että se meni sinne snipaamaan. Okei, VZ pystyy snipaamaan, mutta sen penetreissä ei riitä. Ainakaan siltikin, millä mä pelaan tällaiseen snipaamiseen pitkältä. Sen takia se pitää päästä lähelle. Mun henkilökohtainen kylpi. Nyt se näkyy se VZ tuolla. Ja mä olen kaikista eteläisin tankki, jotenka mä pystyn tekemään jotain periaatteessa täällä. 88. Mut nähtiin ja takaisin suojaan. Tossa lampussa on tossa 3 sekunnin viive. Elikkä tällä kertaa niin rauhallinen peli täältä. Harvinaista minulle, mutta 5X:t kyseessä, niin silloin täytyy, ei mielellään ota sellaista siemalussia, niin tosti ota sitten 0 damakea, ei mitään nähtynä ja voitto, niin se harmittaa. Noni, siellä on what the fuckin pikkuveli. Mä luulin, että se oli mun osa, mutta ei ollutkaan. 7-0-4. Noin! Mua ei ole vielä nähty, jotenkin mä voin ihan hyvin pysyä tässä paikalla ja vaan snipata. Tässä on suht tarkka tykki. Nyt odotetaan, että se kääntää kylkeen. Mä en odota. No onneksi tää lataa niin nopeasti, että se on vielä mahdollista. Katos. Siinä jossakin se on. Bisnepa lähti hienosti haastamaan tuolta toiselta puolta. Hienosti pelattu häneltä. Mr. Skadolta. Eli Shadow varmaankin. Ei ollut ihan siellä, missä oletin. Niillä on edelleen TD-tä siellä. Kummatkin tekee tosi pahaa jälkeen noista. Ja sitten tuolla toi VZ, mutta se ei oo ihan... Me osaa sen mut kyllä heti pois, mutta silloin ongelma saada noita muita kyllä. Ja nyt lähemmäs. 7-0-4. Hyvä, pidetään kukkulaa suojana. VZ. Yritän ottaa vaan tosta jollain tavalla sen kiinni. No nyt just on soittanut. Ja ja minut nähtiin sinne päin. Katsoin, niin mulla on kuulat melkein loppu. Mulla on 9 kuulaa jäljellä. Ja nyt vaan proxy spottaamaan, eli ihan tuohon viereen kiinni, niin että siitä saadaan, että se ei ainakaan kato näkyvistä jo. Näin. Tällainen oli viimeinen ottelu tällä.
ja sitten tän isoveli. Dudi, elikkä tässä on siis mun uusi tankki, mutta äskeinen ottelu on tossa. Siitä detailit. Kolmosluokan merkki vaan. Mutta tällainen, ja sitten kun katsoo, niin tää ei ole vielä ihan täysin topeessa. Mä itse asiassa pitää tän aseen, koska jos vertaan näitä aseita keskenään, niin ampumanopeus, penetrationsa pieni ero, mutta ei riittävä, että tää on tarkempi ja nopeampi, aiming time parempi ja painaa vähemmän, joten tää on se tykki, mitä mä tulen käyttämään tässä tappiin asti. Hetkinen, oliko siis muuten kuulissa eroa? Ei, elikkä joo, kyllä mä tuun pitämään tämän osan. Jos tässä olisi ollut APC-erä, niin kultakullan sitten mä olisin voinut harkita. Ja tykkitoineissa on eroa, mutta mulla ei vielä ole vapaata kokemusta tarpeeksi laittaa tohon. Eikä siinä nyt ihan hirveä ero ole. Sitten moottori, joka on mulla aika tärkeä. Mutta ei tossakaan hirveä ero ole. Ja telat. Ai niin. Ja sitten suosittelen tekemään tän aina jossain vaiheessa, eli katso, että kato toi mulla ylimääräisenä. Self from depotti. Saada vähän fylkkaa siitä. Noin. Eli tän näköinen tässä vaiheessa tykkitoinen toi vielä vaihtuu. Ja kappas, tuolta puuttu toi täppä. Ja tässä on tän päivän muut pelit, miten on mennyt. Vielä niistelen hyvin nopea. Kiitoksia Platalle siitä, koska ne tässä jeesas tosi paljon. 75 olisiko voittoprosentti tänään, ja se on äärettömän hyvin X5 päiväksi. Ja tuossa on toi tankin vaihto, näkyy tossa. Tätä ei tule näkemään, koska se oli aivan jumalattoman huono. Mulla sattui tulee TD ja tappamut melkein one-shottina. Tää ottelu tulee kohta. Ja sitten vielä loput, mutta ei tullut tänään vielä yhtään yli 10 tonnin peliä, mikä on se harmittava takaisku siinä, että vaikka 5x:t. Että sellainen puuttuu vielä tältä päivältä. Mutta melkein kaikki on pelattu platassa, paitsi ihan ensimmäiset scouttitankit. Että tällainen. Ja sitten vielä tästä se ottelu. No niin, elikkä isoveli. Tier 9 sovietti mediumi. Objekt 432, eli olikin tuosta edellistä seuraava. Ja tässä näin, niin platta on muuttunut ihan pikkasen, eli Lost Axe on tullut tuohon noin, ja sitten mietin, että mihin mun pitäisi tällä mennä. Tuonne keskelle mä aluksi ajattelin, mutta sitten rupesin miettimään, että ei ehkä niin fiksua. Ja tonne, missä esimerkiksi Lost Axe on tuolla 704, eli A4, niin sinne mulle ei mitään jälkeen mennä, vaikka tästä alkaa tykki onkin. Niin menin aikana tähän puskaan ja katsoin, saadaanko tästä spottia. Se oli se ensimmäinen toivotus tästä. No, kappas. Kainapalani. En viitti vielä ampua. Odotetaan, että tulee noin. Ja sama aika vielä telattu. Korjas. Mutta se on niin huonossa paikassa, että se... Ja mua ei edes nähty. Kuten näkyy, niin tääkin on tällainen takatukka. Selkeä tällainen. Ja tykkitonni ei käynyt ihan loppuun asti. Eli se ei käynyt ympäri. Muistaakseni. Mä muistaakseni kokeilinkin tässä ottelussa sen. Tää on tuossa toka ottelu. Ekas ottelussa ei ollut oikeastaan mitään nähtävää. Mä ajoin yhden talon kulmalle ja selkeä iso poika vetäs ja siinä meni yli 1000 hipparia ja selkeä joku muukin vielä osui ja se oli siinä. Tuossa on nyt maksimi, kuinka pitkä toi tykkitoinen käynti. Ja siinä ei ollut tuossa mitään näytettävää eikä saanut minkäänlaista kuvaa tästä tankista. Ja sitten otetaan täältä niin, että on päässyt nopeasti suojaan jostain veh. Eli täällä tulee käyttyä peruutusvaihdetta aika paljon. Ja hyvä vauhti. Ja siellä se 2.
No, itse asiassa on väärä tankki. Eikö jos onkaan? Ja sitten äkkiä suojaan tonne kiville, mitkä tuossa on. Se on tässä tää tarkoitus. Aika samanlainen pelata kuin 4.16 näin niin kuin alkukokemuksen perusteella. Ja sit otan taas tällainen sivuttaus, että mun on vaikea ampua. Ei osunut. Ja siinä on kiveä tiellä, eli nyt jos ei mennyt läpi. Ja edelleen yritetään ottaa tosta vähän osumaan niihin, ne peläntyi pikkasen. Ja sitten, ja nyt se liikkui tonne, niin mä olin just menossa tonne toisen suuntaan tähtäämään. Telajöitä pakko korjata. Koska joku ampuu tuon toiselle ja mä en ollut hyvässä paikassa. Mä olin just kääntymässä, niin pääsin ampumaan tonne kukkulan taakse. Eli niin kuin tänne osaan. Mutta toi 263 teki just eilaisen liikkeen tossa, niin ei voinut. Odotan, että olen valosta pois. Ja sitten nopee piikkapuu ja laukaus. Meni läpi te ihme kyllä ja syttyi liekkeihin. Hyvää tuulia. Joko se oli nopea paina sammutin tai sillä oli auto sammutin. Ja kuten näkyy, niin tykki toinen niin takaus, mä ikäli sun osuma. Ne otettiin auto tähtää silti. Nyt otettiin se takaisin kiinni. Nyt se lähti pois. Nopea laukaus. Noin, se lähti siellä. Siellä on VK, eli minimausiksi toi tuon. Ja moottori. Eli tässä on sama juttu kuin 4.16. Moottori on edessä. Eli täällä näin. Eli jos tulee edestä laukaus läpi, niin se voi tehdä tosi pahaa. Kuten näkyy, niin osumaan. Tuossa noin. 1%. Harmi, että mulla ei ollut High Explosive piipussa, eikä vieläkään. Mä mietin sitä vähän aikaa. Mut mä en mielelläni menisi ampumaan, koska se saa mut kans hengeltä. Nyt näette kuinka hemmetin nopeita on vedessä ja moottoriivikki. Tää on jotain aivan hirveetä. Ja tekstiviesti. Piikkuilija, käänny. Siis tää on oikeesti ihan kettäjä laite, mutta tässä vaiheessa tämä vaikuttaa siltä, että ei osa. 7.04. yhden kattoon. Ja Lost Tracks ja Intro tekee hyvää jälkeä tuolla toisella puolella. Ja tossa kun tässä on tää moottori rikki, niin ai. Tää ei liiku. Ja siellä meidän platta jahtaa tuolta tankkia. Eli en tiedä itse asiassa mitä tankkeni jahtaa. Ainoa meni type 61. Ja eikä se kohtaa hengeltä. Noa. Nyt on tuo 704, jolla on 96 HP:ta. Ei pysty ampua tästä. Yritän silti hakea sitä kohtaa. No, se posaati sinne. Ja sitten mä lähden hakemaan areteja. Kuten näkyy. Niin. Jos moottori olisi kunnossa, vauhtia olisi 40, ellei ylittekin, ylämäkeen. Mutta nyt kun moottori rikki, niin se vielä vaikuttaa tähän tankkineen tästä todella paljon. Ja sitten tässä tankissa on todennäköisesti sama kuin 4.16. Aika usein menee tela ja moottori samaan aikaan ja silloin se on niinku tosi kuollut. Ehkä jopa suosittelen tähän näin iso korjausraja ja just sen takia, että jos menee tela ja moottori samaan aikaan, niin siitä tilanteesta tässä pääsee vielä pois. Mä kuolen 4.16 tosi monta kertaa sellaiseen. Sieltä tulee Tiger 2 perässä. Kova vauhti. Mä vittes pysähtyä, koska... Noni, siitä vielä. No. Mut tällainen oikein kiva tankki. Tykkään tästä näin, että tyylikäs, kuten venäläiset meidät muutenkin mun mielestä, niin tyylikäs ja kiva pelata. Saattaa olla, että vaikka muissa tankeissa on, niin grindaamista ensin vähemmän kymppitiä, niin saattaa olla, että seuraava kymppitiä on 4.30. No en ihan siihen usko, mutta
tää tulee olemaan yksi kivimpiä pelata ysitieissä. Siinä se on jo kuittaa.